me eletään joulun alusaikaa ja ihmiset alkavat jo joulua ajattelemaan ja valmistelemaan kaikella tavalla. Ja tulee aikanaan joulurauhan julistus ja kaikkea tällaista. Ja nyt minun täytyy kuitenkin tällä hetkellä puhua sellaisesta aiheesta, joka ei ollenkaan sopisi tällä joulurauhan aikana, mutta kaikki tulee aikanaan ja ei sille mitään voi. On tällainen ajatus mielessä, jota voisin otsikoida tällä tavalla, että ajankohtaisen Paavelin viimeiset päivät kysymysmerkin kanssa. Sillä nyt eletään sellaista aikaa ja kirjoitukset alkavat täyttyä. Täällä sanotaan Hesekielin kirjan 12. luvussa tällä tavalla. Aika venyy pitkälle ja tyhjään raukeavat kaikki näyt. Sano heille päinvastoin, lähellä on aika ja kaikkien näkyjen täyttymys. Tällaista se on ollut vuosien saatossa, että toiset sanovat, että ei toteudu, vaikka puhutaan paljon, mutta kyllä ne toteutuvat. Kaikella on aikansa auringon alla ja Jumala on suunnitellut nämä asiat sillä tavalla myöskin. Kärsivällisyyttä tarvitaan ja uskoa siihen, että se mikä on kirjoitettu, se toteutuu ennemmin tai myöhemmin. Tämä Paavel, josta nyt ajattelin puhua, niin on ajankohtainen Paavel. Tästä kirjoitellaan. Kaikki isot profeetat kirjoittavat Raamatussa tästä asiasta. Ja se on kaksoisnäky noilla profeetoilla. On historiallinen Paavel, joka on toteutunut, ja sitten on tämä ajankohtainen meidän silmiemme edessä toteutuva lähiaikoina, ja on matkan varrella pätkiä toteutunut koko ajan. Mä pohjustasin tätä asiaa tällaisella asialla, että on kysymyksessä aika, jossa me elämme, ja miten Paavelin olemus näkyy kaikkialla eri puolilla maata, maapalloa ja meriä ja maita. Ja ensimmäiseksi ehkä katseltaisiin tuonne Barentsin merelle pohjoiseen, mitä siellä on tapahtumassa ja on tapahtunut jo jonkun aikaa. Hiljaista asiaa, jota ei monet tule ajatelleeksi ollenkaan. Eräs päivälehti kirjoitti 10.9. tänä vuonna asiasta, tuoko NATO sotalaivat Venäjän talousvesille. Britannian laivaston mukaan on kysymys merenkulun vapauden puolustamisesta. NATOn sotalaivat ovat palauttamassa Venäjän hallitsemalle Barentsin merelle vuosien tauon jälkeen. Harjoitusta pidetään näpäytyksenä Venäjälle, joka on pyrkinyt hallinnoimaan yksipuolisesti sen pohjoispuolitse kulkevaa merireittiä koillisväylää. Viime toukokuussa USA ja Britannia vihdoin vastasivat Venäjän öykkäröintiin järjestämällä laivastoharjoituksen Barentsin merellä. Norja ei vielä ole tuolloin liittynyt harjoitukseen maan asevoimien vastustuksen vuoksi. Jos harjoitus todella ulottuu Venäjän talousvyöhykkeelle, vastavoimia on varmasti luvassa. Venäjällä on alueella maan tärkeimmät ydinsukellusveneen tukikohdat ja pohjoisen laivaston päätukikohta. Ne on tuolla Murmanskin lähellä rannikolla ne sukellusveneen tukikohta, joka on Venäjän suurin tiettävästi. Ja kun sanotaan Paavelista ja sen tuhoista, että sen tuhoajat tulevat pohjoisesta, niin täältä ne tulevat pohjoisesta Barentsinmereen ja siellä kulkuväylältä, joka tuo meressä sijaitsee. Mutta eivät ne tule nähtävästi sillä tavalla, että voitaisiin ajatella ohjuksia tai sotilaita.
laivoja, sotalaivoja ja tällaisia, vaan siellä minulla on se käsitys, että sukellusveneet lipuvat hiljaa rauhan aikana kenenkään tietämättä omiin tukikohtinsa ja väijyntäpaikkoihinsa. Ne tulevat lähinnä sillä tavalla. Sitten mä katsosin hetken Itämeri, joka on meitä kaikkein lähellä Suomessa. Amerikkalaiset sotalaivat lähestyvät kansainvälisillä vesillä. Aina tuonne Mustalle merelle asti menee kansainvälisillä merialueilla näitä laivoja. Ja ne liikkuvat siellä. Ei ainoastaan amerikkalaiset, vaan Naton ja tällaiset ihan omissa askareissaan. Itämerellä on kulissien takaista toimintaa. Ruotsi, Nato ja Venäjä ovat vuoroon pitäneet sotaharjoituksia Itämerellä. Tämä on ollut oikein sieltä sotaharjoitusten kulta-aikaa menneet vuodet. Kaikilla merillä kaikki merkittävät valtiot ovat pitäneet harjoituksiaan. Sitten Ruotsin omistuksessa oleva Gotlannin saari Itämerellä oli sellainen tilanne, että Ruotsin puolella olivat ruotsalaiset sota-alukset ja toisella puolella Venäjän laivasto. Siellä ei ole tarvitse kauaksi mennä taaksepäin, kun tällainen tilanne oli. Paikka sijaitsee lähellä Venäjän omistuksessa olevaa Kaliningradia. Se on siinäkin mielessä merkittävä paikka. Ja sitten kun tuosta kaasuputkesta on ollut puhetta, että sitä on ollaan vedetty jo niin pitkälle, että se on vain 100 kilometriä enää puuttuu, niin nyt se on keskeytetty sen tähden, että tulehtuneiden tilanteiden takia. USA, joka on tämä ajankohtainen paapel, vahtii kaikkialla maailman merillä ja mailla, ja sitten on myös satelliittivalvonta ympäri maapallon. Paapelin luoma perustus omalle vallalle muodostuu tällaisista, että sotavaltio jaettu ja laivasto, että lentotukialukset ja kaikki ovat määrätyissä paikoissa. Kiinaa kun katselemme ja niitä meriä siellä, niin Kiina on vallannut Etelä-Kiinan meren aluevedet itselleen. Omavaltaisesti yksin omalla päätöksellään on tehnyt tämä. Ja vain rantakaistat on jättänyt paikalla oleville valtioille, mutta kaikki avomeri on Kiinan aluetta. He ovat julistaneet sen omaksi alueekseen. Ja hiljalleen laajentaa koko ajan tätä merialuetta. Kun ne Etelä-Kiinan meri on nyt otettu jo kokonaan, niin siitä seuraavasta salmesta muille merille mentäessä, niin Kiina on tulossa myös sieltä näissä samoissa aikeissa. Laajentaa seuraavalle merelle, ottaa jälleen ne aavat meret haltuunsa ja omaan omistukseensa. Ja Amerikka jakaa koko ajan sitten näitä lentotukialuksia sinne sun tänne aina vahtien tilannetta. Ja kuitenkin Kiinan kanssa tämä Amerikka joutuu olemaan vähän varpaillaan, on niin suuri vastustaja. Ja Kiina on ilmoittanut sodan syttyessä olevansa Venäjän kanssa samalla puolella. Ja maailma on jakautunut sillä tavalla, että toisella puolella on kolme pääasiaa: Amerikka, Nato ja Australia. Toisella puolella on Kiina, Venäjä, Iran ynnä muita islamilaisia valtioita. Valko-Venäjällä on käymistila parhaillaan menossa, mielenosoituksia tällaisia. Ja nyt on sellainen tilanne, että Venäjä ei tule koskaan luovuttamaan Valko-Venäjää hallinnastaan. Se on tuollaisessa löysässä hallinnassa ollut ties kuinka kauan. Jos tilanne menee tarpeeksi tuollaiseksi tiukaksi, niin
niin Venäjä menee rajan yli ja miehittää hetkeksi tuon maan. Mutta ei luovuta koskaan tuota aluetta, anna tulla länsimaille hallintaan, ei Naton piiriin eikä mihinkään YK:hon. Ja sitten Amerikka aseistaa Taiwania. Ja Taiwan on sellainen alue, jota Kiina ei luovu millään siitä. Siinä on sellainen eräs palopesäkkeen tilanne olemassa. Ja Venäjä vastaa taas vuorollaan näihin asioihin sillä tavalla, että venäläiset pommikoneet ovat parvelleet Alaskan rannikolla siellä ihan Amerikan tuntumassa. Ja aina on, kun joku jotain tekee, niin toinen vastaa omalla tavallaan puolestaan. Sitten ottaisin vielä Israelin, mitä Israelin alueella ja sillä puolella tapahtuu. Amerikka on lähes ympärillä koko Lähi-idän laivoineen, lentokoneineen, lentotukialuksineen. Kaikki se on piirittänyt koko tuon Lähi-idän, valvoi tällä tavalla. Mutta sitten on mielenkiintoinen asia Israelin kohdalla, että kun puhutaan Israelista ja sen kimppuun käymisestä, niin Raamattu puhuu kahdesta eri rauhasta. On sellainen rauha, josta sanotaan rauha, rauha, ei mitään hätää. Sen tekee Antikristus sen jälkeen, kun seurakunta on jo nostettu ylös, että sitä ei tarvitse käsitellä ollenkaan. Mutta sitten Raamattu kertoo Hesekielin kirjan 38. luvussa siitä, kun Gog lähtee Israeliin, niin sen yhteydessä myös mainitaan sellainen lyhyt maininta, että Israel asuu tuossa vaiheessa turvallisena. Ja sitä ei ole aikaisemmin voitu oikein ymmärtää, mikä se tuollainen turvallisuus on, kun Israel on sotinut koko ajan. Raamattukin sanoo, että loppuun asti on sota oleva. Ja niin se on, niin kuin on kirjoitettu, se on toteutumassa kuitenkin koko ajan. Mutta sellaiset merkit ovat olemassa kuitenkin, että Amerikka on Trumpin hallintakauden aikana tuonut tätä lyhytaikaista väärää rauhaa Israelille siinä mielessä, että 3 valtiota arabimaista on rauhan suhteissa Israelin nähden. Ja Amerikka auttoi myös Jerusalemin kysymyksissä ja kaikissa tällaisissa Israelia. On edes auttanut tätä rauhan tuloa ja olemusta Israelissa. Onko tässä nyt sitten kysymys, jätän sen kysymysmerkin taakse, onko tässä se rauha kysymyksessä, jonka aikana Gog tulee menemään Israeliin, niin kuin kirjoitettu on. Ja se siitä kirjoittaa. Kun menee ryöstettävään ryöstämään ja saalista saamaan, niin silloin on Israelissa kuitenkin rauhallisempi aika. Yllättäen lähtee sinne. Ja tuokin on selvinnyt hyvin selvästi tänä päivänä meille, jotka Raamattua luetaan ja tutkitaan vähäsenkin, niin Välimeressä on valtavat öljyesiintymät ja kaasukentät. Ja siinä on sitä saalista, jota eri valtiot mielellään ottaisivat, jos se olisi mahdollista. Venäjä on tehnyt sellaisen esityksen Israelille, että jos Israel luopuisi tuosta öljy- ja kaasukentistä, luovuttaisi ne Venäjälle, niin Venäjä antaisi turvallisuustakuut Israelille. Mutta eihän tällaista kukaan jaksa uskoa. Kyllä se tekee ja antaa sen sopimuksen ja turvallisuustakuut, mutta kukaan ei voi luottaa siihen, että kestävät sinä päivänä, kun niitä tarvittaisiin. Ja Israel edes ajattelee tuollaista noita turvallisuustakuita. On liian epäluotettava kaveri
minkäänlaisia sopimuksia tekemään. Ja sitten kun ajatellaan Suomea, millä tavalla Suomi tähän tilanteeseen sopii ja joukkoon. Kun nämä menevät eteenpäin, niin ne menevät tilanne seuraten toinen toistaan. Minä uskon, että tämä aika, missä nyt eletään, kun on talous romahtamassa, koko aika menee Suomen talous alaspäin. Korona tekee tuhojaan ja monet muut asiat tekevät. On epidemia tuollainen ja lisää on tulossa nähtävästi. On kaksi sellaista profeetiaa, jotka toteutuvat lähiaikoina hyvin voimakkaasti. Ja Suomi on niissä mukana. On venäläisen sotilaan profeetia, josta puhutaan. Ja siinä kerrotaan myös sellaisesta, että silloin on Suomessa puute, on nälkä ja kaikkea tällaista, kun venäläinen tulee tänne. Se on vuodelta 1984 tällainen profeetia. Ja sitten on norjalaisen naisen näky toisessa muodossa kirjoitettuna, mutta selvästi havaitaan, että siinä on se, mitä Amerikassa tapahtuu. Ja missä kuvioissa Suomi on tuossa tilanteessa, niin se puhuu siitä hyvin voimakkaasti. Ja minkä tähden Suomi saa tällaisen, Suomi saa rangaistuksen. Kun ajatellaan kaikkea sitä, mitä Suomi on tehnyt, kääntänyt selän elävälle Jumalalle, kaikessa Raamatun sanaa kumotaan, halpana pidetään, niin se ei mene, ei Jumala anna loputtomiin itseänsä pilkata. Jos me hyökkäämme Raamattuun sanaan vastaan valtiona tai yksilö ihmisenä, niin se on hyökkäys Jumalaa vastaan. Ja Jeesuksen sovitustyötä pidetään halpana silloin. Ja siitä ei koskaan hyvää seuraa. Tuollaisesta tilanteesta. Sitten olisikin mentävä melkein jo tuohon, mitä Raamattu sanoo Amerikalle tänä päivänä ja mitä siellä tapahtuu, kun on nämä vaalit, Amerikan presidentin vaalit. Amerikka on rikkonut vielä enemmän Jumalaa vastaan kuin mitä Suomi on tehnyt. Pitemmältä aikajaksolta on rikkonut ja kaikki, miten tavalla voidaan yleensä rikkoa, niin Amerikka on rikkonut Jumalaa ja hänen sanansa vastaan. Voi sanoa suorastaan, että on ollut kapinassa Jumalaa vastaan. Kapinassa Jumalan sanaa vastaan. Tämä ajankohtainen Paavel. Ja sitten kun ajatellaan tätä presidentin vaaleja, jotka ovat menossa ja sen kokoomusta ja kokoonpanoa yleensä, henkilöitä, jotka siellä vaikuttavat tänä päivänä, niin se kaikki puhuu selvää kieltä siitä, että on Paavel kysymyksessä täydellinen sekaannus ja sekasotku kerta kaikkiaan. Kun ajatellaan Trumpia ja Bidenia presidenttinä, niin noin heti voisi sanoa karkeasti, että ei kummassakaan ole presidentin ainesta sen verta, että voisi ehdolle laittaa, jos voisi olla laittamatta. Mutta se osoittaa vain sen, että nämä on valittu juuri siihen, sitä varten ja tähän elämäntilanteeseen, mikä on edessä. Kun Paavelin tuho on edessä, sen viimeiset päivät ovat menossa, niin nyt on tällainen kaaos näilläkin elämän alueilla. Kun tätä ajattelin, niin ajattelin, että ei siellä taida olla kuin tämä Pence, Trumpin varapresidentti, joka on suht koht normaali ihminen varmasti. Mutta nämä toiset ovat aivan mahdottomia, kun ajatellaan mitä he ovat.
moni näkee sen, miten Biden esiintyy. Hän esiintyy päinvastoin kuin Trump. Trump on karkeatekoinen kaikin puolin ja sanoo sen, mitä ajattelee ja kaikkea tällaista. Biden on fiksusti käyttäytyvä ja kaikin puolin monet pitävät häntä tuollaisena hyvänä tyyppinä. Mutta tässä, näissä molemmissa miehissä on sellaiset olemukset, että Trumpin valttikorttina on se, että hän on puolustanut Israelia ja pitää Jumalan sanaa arvossa edes jollain tavalla, jossain mittakaavassa. Se on näkyvä puoli, niin kuin hänen käytöksensäkin on näkyvä puoli. Sitten on tämä Biden, joka päinvastaisena tyyppinä. Hän on ulkonaisesti fiksu ollut tähän asti, mutta se mitä hän on kulissien takana, niin sitä eivät monet tiedä ollenkaan. Hänellä on erittäin voimakas ja väärät suhtautuminen uskon asioihin ja kaikkiin tällaisiin. Hän on muun muassa sanonut siellä Amerikassa tällä tavalla, että kun hänestä tulee presidentti, niin hän laittaa kirkot ojennukseen. Sieltä karsitaan kaikki valhe- ja vihapuheet ja tällaiset. Ja ottaa tälle, nämä pastorit ojennukseen laittaa. Ja hänellä on sellainen vararesidentti kuin Kamala Harris. Ja mikä tämä Kamala Harris on? Niitä viestejä, mitä mä olen Amerikasta saanut, niin kertovat, että hän on, miten sanoo, mitä sanamuotoa käyttäisi, että hän on vallan mahdoton ihminen, kun on kysymyksessä moraaliarvot ja tällaiset kristilliset arvot. Bidenin kanssa heillä ovat molemmat täysin uskon asioita vastaan. Ja Kamala Harrisista kerrotaan hänen sanoneen siellä sillä tavalla myös, että kun hän kannattaa lasten surmaamista suorastaan. Että jos abortti tehdään ja tai sitten keskenmeno tulee tällaiselle raskaana olevalle naiselle, niin hän laittaisi sellaisen lain, että jos ei se ole toivottu lapsi, niin se voidaan surmata synnyttämisen jälkeenkin. Ja ihan uskomattomia asioita kuuluu Amerikasta tällaisen näiden presidenttiehdokkaiden kohdalla. Sitten Raamattu sanoo myös sellaisesta asiasta, että antaa viitteitä. Ei sitä pysty varmasti sanomaan, mutta viitteitä Raamattu antaa, että silloin kun tuho tulee, niin siellä olisi naispresidentti. Aika sen näyttää, miten se menee, eikä sitä voi ihan selvästi opetuksellisesti antaa. Mutta Raamattu sanoo sitten myöskin, että ovat naisiksi muuttuneet. Tällaisen maininnan Raamattu mainitsee. Ja nyt kun tätä ajatellaan, niin Biden järjestelee jo oma hallinta kauttaan. Ja järjestelee virkamiehiä ja kaikkia paikoilleen, niin hän on laittamassa naisia jonkun alueen sillä tavalla, että ei sieltä miehiä juuri löydykään. Että niin alkavat naisiksi muuttua, niin kuin Raamattu sanoo. Ja sitten kun ajatellaan myös sitä, että kun emme tiedä, millä tavalla nämä päättyvät, nämä presidentinvaalit. Minulla on sellainen sisäinen tunne, en sitä ymmärrä, miksi on sellainen tunne, mutta siellä voi tapahtua vielä niinkin, että joku näistä menettää henkensä. Se ei olisi ensi kerta Amerikassa. Kun tilanne menee tarpeeksi pitkälle, niin se voi tapahtua. Ja nyt on kolme naista kaikkiaan, joista voi tulla presidentti yhtä hyvin kuin Bidenistakin. Niin uskomattomalta kuin se tuntuu.
Mutta Amerikan nämä vaalilaki on sellainen, että sitä ei me täällä länsimaissa ja Euroopassa ymmärtää oikein mitenkään, miksi se on tehty niin monimutkainen ja kiemurainen. Eräs laki sanoo sellaisella tavalla, että jos asiat ajautuvat määrätyllä tavalla, niin tämä demokraattinen puolue voi laittaa residentiksi sitten, kenet parhaaksi katsoo, ja silloin Hillary Clinton astuisi esille. Jos taas Bidenille kävisi joku onnettomuus tai sairaskohtaukseen kuolisi, niin Kamala Harrisista tulisi presidentti. Mutta sitten on jälleen sellainen laki olemassa, että määrätyssä tilanteessa niin senaatin puhemiehestä tulee presidentti. Ja siinä on Nancy Pelosi, on nyt puhemiehenä senaatissa. Mutta siinä on hänen mahdollisuutensa. Silloin kun asiat alkavat mutkistua ja tulee tarpeeksi suuri sekasorto valtioon, niin nämä ovat erittäin erikoisia asioita ja miksi näin pitää olla, ei sitä ymmärrä ollenkaan. Raamattu antaa myöskin sitten siitäkin maininnan, että saattaa olla sisällissota, sitä ei osaa sanoa varmaan, vai viittaako Raamattu tuossa kohdassa niihin mellakoihin, mitkä on kaduilla olleet jo. Mutta aikaisenkin näyttää, kummasta on kysymys. Näistä levottomuuksista ja mahdollisesta sisällissodasta niin puhutaan Jeremian kirja 50, 30 ja 37. Ilmestyskirja 18 puhuu henkivalloista ja haureudesta tuon Baabelin keskellä. Ja se on jatkunut niin kauan, että se on yli rajojen menevää haureutta ja henkivalloja riehuntaa. Sitten on myös mielenkiintoinen asia, kun ihan julkisissa päivälehdissä sun muissa on kertomuksia siitä ja televisio työntää sellaista ohjelmaa myös, että siellä on sellaisia perheitä, joilla on maatila tai joku sen tapainen, niin ne ovat jo kauan aikaa sitten rakentaneet ihan niin kuin armeijan bunkkerit itselleen. Ja sitten ovat siellä laittaneet sellaiset olot, että siellä pystyy olemaan puoli vuotta, jopa vuoden tulematta ulos. On ruokaa, valtavat määrät, on vesi, veden saanti järjestetty ja kaikki tällaiset. Ja sitten siitäkin puhutaan Jeremia 51 ja 30. Istuvat bunkkereissaan, sanotaan tällä tavalla. Viittaako se sitten näin yksityisten bunkkereihin, kun valtion kansalaisilla on valtava asemäärät kotona? Ei ainoastaan kivääreitä tai pistooleita, heillä on konekivääret, konepistoolit. Joillakin on kuulemma tykkikin pihalla. Se on niin vapaa maa. Ja kaikki Amerikka on sitten hankkinut vihamiehiä itselleen aikojen saatossa. Ei ole pitkä aika sitten, kun eräs terroristipäällikkö tuhottiin, surmattiin. Syytetään Amerikkaa ja Israelia sen tekemisestä. No, mä en ota siihen kantaa, kuka sen teki, mutta näyttävästi näin on. Ja viimeinen on tämä johtava atomi-insinööri Iranissa, joka surmattiin. He tekevät tällaisia yllätyshyökkäyksiä kaikilla tavalla. Ja Raamattu kirjoittaa sitten myöskin sellaisen asian, että niin kuin sinä teit, niin sinullekin tehdään.
yhtenä päivänä tulee tämä tuho. Ei mitään maihin nousua tule nähtävästi tuolle maahan ollenkaan. Ei sinne tarvitse hyökätä, jos Tyynellä valtameren rannikolla ja Atlantin valtameren rannikolta ohjuksia tulee sukellusveneistä tarpeeksi nopeasti ja tarpeeksi paljon, niin se päättyy siihen. Ja kun sitten sanotaan myöskin, että korkeat portit tuhotaan ja leveä muuri hajotetaan, niin ei tuolla historiallisella Baabelilla ollut koskaan sellaisia torneja ja muureja kuin on tämän päivän Amerikalla. On avaruuteen asti ja ympäri maapallon kiertävät satelliitit. Siinä on korkeutta, siinä on leveyttä ja valvontaa. Mutta kun sanotaan Raamatussa, että nämä tuhotaan tämän ajankohtaisen Baabelin kohdalla, niin se toisin sanoen se tarkoittaa sitä, että tämä satelliittijärjestelmä tuhotaan ainakin hetkeksi, pysäytetään. Ja juuri silloin, kun se pysähtyy, silloin isku tulee sieltä, mistä kirjoitettu on. Sitten on ihan oma lukunsa vielä sillä, että mitä tekee tuo Yellowstonen tulivuori. Siitäkin sanotaan näiden asioiden yhteydessä, että tuli puhkea sinun keskelläsi. Se tuli puhkesi kyllä historiallisen Baabelin keskeltä, mutta se tulee puhkeamaan myöskin ajankohtaisen Baabelin keskeltä. Ja silloin kun tällaisessa ajassa eletään, niin silloin on tosi kysymyksessä. Amerikkalaisten hirvittävien syntien tähden tämä on Jumalan tuomio, sanotaan ilmestyskirja 18.20. Lasten kauheat kohtalot määrätyissä avioero- ynnä muissa tilanteissa tänä päivänä Amerikassa. Sain ihan voimakasta tietoa tästä henkilöltä, joka oli juuri tullut Amerikasta. Henkilökohtaisesti oli lasten lastensa kohdalla kokemassa, miten laittomuus oli lakituvassa. Ja kaikki hyökkää Raamattua vastaan, samalla tavalla kuin Suomessa tänä päivänä tapahtuu. Kyllä, meillä on sellainen aika edessä, että meidän täytyy olla Jumalan kanssa asiat kunnossa. Se on kaikkein tärkeintä. Kun ajattelen kaikkea tätä tämän Baabelin tuhon kohdalla ja tuon tulivuoren purkautumisessa myöskin, niin se on aikaa, jota emme voi tänä päivänä kuvitella. Mutta sillekin hetkelle ja tilanteelle kuuluu Raamatun sanat, älä pelkää. Sen hän sanoo omalle kansalleen, joka tuntee hänet omana pelastajana, on saanut kokea uudesti syntymisen ihmeen, kun Jeesus pelasti. Heille kuuluu sanoma, älä pelkää. Jumala on voimallinen kansansa kaiken tämän keskellä varjelemaan ja viemään voittajana perille, jos me kuljemme taivastietä, me anna periksi, vaan taistelemme uskomme puolesta, hintaa kysymättä. Korkeimman suojelus on muutakin kuin kauniit korulauseet psalmissa 91. Sulillansa hän suojaa, sanotaan tällä tavalla. Se osoittaa vain sitä, että ei Jumalalla ole sormi suussa. Ei hän ole neuvoton, kun kaikki nämä tapahtuvat. Hän valvoo morsiamensa tilanteen, niiden tilanteen, jotka ovat elämänsä hänelle antaneet. Kuinka kauan me monet olemme laulaneet, jotka uskossa olemme. Pauhatkoonpa elonmeri, purten kestää sen. Totisesti, tällä elonmerellä, jossa nämä aallokko rupeaa käymään korkeana, niin
meidän purtemme on siinä etuoikeutetussa asemassa, että Jeesus on elämämme purressa. Hän hallitsee nämä tilanteet ja hän sanoo, älä pelkää poikani ja tyttäreni. Ja siellä missä Jeesus on, siellä on aina paras olla. Siellä on aina turva, kun elämä on Kristus ja kuolema on voitto, niin silloin ei meillä ole mitään hätää. Pyrkikäämme olemaan niin lähellä Herraa, Jeesusta, Kristusta, kuin pystymme olemaan ikinä. Vaikka tällainen paha aika onkin tulossa, niin ei sen saa antaa meitä peljästyttää. Ei. Vaan meidän täytyy, jotka uskossa olemme, meidän tulee kulkea toisten rinnalla, jotka eivät tunne Jeesusta. Rohkaista ja kertoa siitä pelastuksesta, jonka usko Jeesukseen meille antaa. Sillä täällä sanotaan Johanneksen evankeliumin sen 14. luvun alussa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Miten lohduttavaa sanaa. Ei sydämen tarvitse olla edes murheellinen, kun Herra on meidän kanssa. Meille on valmistettu iankaikkiset majat taivaissa, jotka eivät ole käsin tehty. Saadaan ne omistaa. Se on, kiitos Jumalalle, valtava asia, etuoikeus armosta uskon kautta Jeesukseen. Ystävä rakas, etsi Jeesusta oman elämääsi. Tee se koko sydämestä, jos et ymmärrä, mistä on kysymys ja miten se tapahtuu. Kyllä sinun täytyy tuntea Suomesta joitakin uskovia. Mene heitä kysymään ja kertovat, miten tullaan uskoon. Kun tänäkin päivänä tuntuu siltä, että niin paljon kuin on Suomessa evankeliumia julistettu, niin aina löytyy yksilöitä, jotka eivät tiedä, miten tullaan uskoon. Se on loppujen lopuksi niin yksinkertainen, että huudat sydämestäsi Jumalan puoleen, Herra Jeesus, ole minulle syntiselle armollinen. Ja kun sanot sen täyttä totta tarkoittain, silloin se tapahtuu. Silloin se tapahtuu. Saat olla uusi luomus ja saat lähteä seuraavaa päivää vaeltamaan hänen yhteydessään ja uskovien yhteydessä. Kertoin kanssa matkaille siitä, että Jeesus pelasti. Niin yksinkertaisia. Kaikkien näiden valtavien asioiden keskellä on pelastus, jonka vain Jeesus voi ihmiselle antaa. Hiljennytään rukoukseen. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että sinä olet tähän sanasi kirjoituttanut niin ihmeellisiä asioita, että me monta kertaa ihmetellen luemme niitä, emme kaikkia ollenkaan ymmärrä. Mutta Herra, kiitos siitä, että se, mikä on tarpeellista, sinä sen avaat, annat yksinkertaisille ymmärrystä ja saamme virvoittua kaikesta siitä, mitä sana, Jumalan sana tuo meidän elämäämme, rakas Jeesus. Kiitos, että johdattelet tänä päivänä ihmisiä pelastukseen ja anna meille se armo, että voisimme olla omalta osaltamme tekemässä sitä työtä, joka johtaa pelastukseen, ystäviä lähiympäristöstämme. Rakas Jeesus, kiitos läsnäolostasi ja hengestäsi, joka auttaa meitä meidän heikkoudessamme, rakas Jeesus. Herra, sinä olet luvannut Pyhä Henki olemaan meidän kanssamme joka päivä elämämme loppuun asti. Ja kiitos siitä, että Pyhä Henki sanan avaa kirkastaen Kristusta. Kiitos, että tulevina päivinä Kristus tullaan kirkastamaan tässä rakkaassa synnyinmaassamme niin, että kaikki sen ymmärtävät ja tietävät ja kuulevat, kuka on Jeesus, mikä hän on, miksi hän on.
tänä päivänä elävä Jumalan poika, Golgatan voittaja. Aamen.